Moi. Saan aika paljon viestejä ja kommentteja ihmisiltä, jotka ovat perussuomalaisten kannattajia, mutta jotka sanovat, että eivät aio mennä äänestämään näissä historian ensimmäisissä aluevaaleissa. Monet sanovat, että uudistus on huono ja vaalit ovat turhat. Tiedän, me olemme olleet uudistuksesta samaa mieltä. Se ei korjaa suomalaisen soten ongelmia, mutta aiheuttaa roppakaupalla uusia menoja, byrokratiaa, puoluetukea ja niin edelleen. Mutta onko tämä syy olla äänestämättä? Ja mitä sellaisella protestoi? Jokainen perussuomalainen ääni, joka jää antamatta, on ääni muille puolueille. Ylivoimaiseksi ykköseksi povatulle kokoomukselle, maakuntien kepulle, demareille. Ovatko nämä puolueet jollain politiikan tasolla, eduskunnassa, hallituksessa, kunnissa, sairaanhoitopiireissä, saaneet aikaiseksi jotakin sinua miellyttää? Ovatko ne osanneet panna asiat tärkeysjärjestykseen niin, että suomalaisen turvallisuus ja hyvinvointi on tärkein? Luotatko näihin puolueisiin? En usko. Se, että vaikkapa hallituspuolue keskusta höpöttelee aluevaalikentillä kaikenlaista peitelläkseen sitä, mitä on tehnyt ja tukenut hallituksessa, ei saisi upota äänestäjiin. Uppoa kyllä moniin, tiedän. Sinä voit äänelläsi osoittaa, että kaikki eivät ole hyväuskoisia ja ajattelevat asioista järjellä. Monet kannattajamme sanovat myös, että vaaleissa ei voi vaikuttaa, eikä mikään kuitenkaan muutu. Tämänkin ymmärrän ja olen osittain valitettavasti samaa mieltä. Sotea ei todellakaan ratkaista näissä vaaleissa, sanoivat muut puolueet tai media mitä tahansa. Aluevaltuustoihin valittavilla ei ole juuri edes valtaa, koska rahat tulevat suoraan valtiolta, eikä itsenäistä päätösvaltaa ole. Mikäli valtuustoihin sitten valitaan jees-jees-miehiä ja naisia, päätökset tehdään virkakunnassa ja valtuusto vain leimaa. Me emme halua tätä. On tärkeää äänestää perussuomalaiset, jotka käyttävät omia aivojaan, eivät konsultin tai lobbarin aivoja, jotka ymmärtävät taloudenpidon perään ja puolustavat perusasioita. Kaiken hörhöilyn sijaan. Kyse on yli 20 miljardista veronmaksajien rahaa. No sitten, monien perussuomalaisten kannattajien mielestä vaalit ovat tylsät. Kyllä, tämän puolesta muut puolueet ja media ovat innolla taistelleet. Me, jotka haluamme puhua oleellisista asioista, joudumme helposti hiljennetyiksi. Tietenkään terveyspalvelut tai pelastustoimi eivät itsessään ole turhia. Mutta monet ovat totaalisen tyytymättömiä palveluihin, eivätkä usko minkään paranevan. Tällainen himmeli, miksi ihmeessä, monet ajattelevat. Ja miten voisin heitä tästäkään ajatuksesta syyttää? Mutta jos kuitenkin uskot, että perussuomalaiset voisi olla vaihtoehto, jos kannatat meidän arvojamme, ymmärrät mistä puhumme, ole hyvä ja käy äänestämässä. Se ei vaadi sunnuntaina paljon, eikä siinä ainakaan mitään hävittävää ole. Perussuomalaisilla on yli 1500 ehdokasta ympäri Suomen kaikissa 21 vaalipiirissä. Ehdokkaat löydät puolueen verkkosivuilta. Ja erityisesti haluan muistuttaa, että maan suurin maakunta, Uusimaa, on jaettu 4 vaalipiiriin. Ole siis tarkka, missä niistä sinun kuuluu äänestää. Kiitos huomiostasi.